Moi kaikki, tänään tähän YouTube-video. Elikkä tänään me reaktoidaan kaikkiin kauhuun. Eli tästä tulee olemaan tosi vähän pelottavaa. Tosi. Okei. Katsotaan mitä täältä ensiksi löytyy. Katsotaanko tämä vaikka. Mutta siis, jos te olette nuoria ja olette herkkiä, niin ei kannata katsoa sitten tätä. Oh my god, siis. Siis onko toi kauhean? Tämä seuraava video on kuvattu varastointitilassa, jossa videon kuvaajalla on varastoyksikkö ja joka sisältää harvinaisia vintage-esineitä. Tämä tila on tunnettu sen kammottavuudesta, mutta juuri tämän yksikön sisältö on kaikista kammottavin. Kaiken muun roinan seasta tässä yksikössä on nukke, jonka isä tietää olevan. Graffititaiteilija päätti mennä tägäämään hylättyä taloa, joka sijaitsi keskellä metsää. Hän on kuullut tarinoita tästä hylätystä talosta ja useita huhuja, joiden mukaan siinä kummittelee. Kummittelun lisäksi on useita väitteitä siitä, että rakennusta käytetään saatanallisiin rituaaleihin, joihin kuuluu erilaisia uhrauksia. Hän asensi GoPro-kameran päähänsä siltä varalta, että jotain mielenkiintoista tapahtuisi. Hetken tutkimisen jälkeen hän törmäsi johonkin, joka tulisi vainoamaan häntä ikuisesti. Onko väärin vai häh? Nyt kattokaa oikeesti. Näittekö se? Oh my god. Se on varmasti totta, mutta se oli kyllä kuulkaa tietää. Oliko se kun hitsi haamu vai häh? Eikö se muka nähnyt sitä ihan miten? Oho. Kenen vanha rakennus toi? Niin suosittelen, että nuoret ei katsoisi tätä. Mutta omalla vastuulla. Mä en uskalla ikinä olla yksin tollasessa paikassa. Vaikka maksettaisi 1200 € tai tollaista miljoonia. En ois mennyt. Oh. Joo. Juu. Sorry. Muistakaa aina juo vettä, koska se on terveellistä. Joo.
kuiski jollakin, niin jos te kuulette, niin hei joku ja se pikkuseuraajas. Joo. Oh. Okei. Okay. Okei, mutta mä lopetan nyt kaikki. Muistakaa laittaa peukut pystyyn. Kun hän saa talon tägättyä, hän päättää suunnata kotiin päin. Heippa Mutta kaikki huomaa seuraajat. kaiken muun Jo tein. Moikka!